Ritu tunnetaan nuoruudestaan Presson nuorisojengin johtajana Helsingissä. Tätä huumenuorta eivät hengelliset asiat kiinnostaneet, ja kun eräs evankelista yritti kertoa hänelle Jeesuksesta, Ritu heitti hänet Töölönlahteen. Hengellinen herätys tuli Ritulle siitä huolimatta vuonna 1972. Ritusta itsestään tuli evankelista, joka valloitti suomalaisten sydämet peruskouluista aina vanhainkoteihin saakka. Hänen ystäväpiiriinsä mahtuu rosvoja, poliiseja, duunareita ja ministereitä. Mä oon tosi iloinen, että hyvä ystäväni, minun majoittajani Kuopiossa, kun olen käynyt siellä läänissä, Kuopion läänissä, Pohjois-Savossa puhumassa, niin Varpu ja Terho Kolehmainen, mutta Varpu on hyvä ystäväni ollut jo yli 30 vuotta ja minä oon saanut nukkua siellä prinsessan huoneessa. Ja mä oon iloinen, että sinä tulit tähän minun ohjelmaani. Kiitoksia, että sain tulla. Niin, ja sinä olet ollut osastonhoitajana tuolla Niuvassa töissä, Niuvanniemen suljetulla osastolla. Niin sano minulle, kun monet kristitytkään ei ymmärrä sitä, millä tavalla esimerkiksi tällaisten lääkkeiden pois jättäminen pois monelle sanotaan, että kristityt sanoo, jos on joku tällainen ihminen, joka on henkisesti sairas, niin hänelle kehotetaan niitä jättämään pois, niin mitä sanoisit? No ilman muuta pitää kaikki lääkkeet ja lääkkeen vähennykset hoitaa lääkärin valvonnassa ihan aina, että se on ihan semmoinen fakta ja niin täytyy toimia. Niin, ja minä ymmärrän sen, että joillakin on paisepuhkea, joillakin on syöpä ja joillakin on mielessä sairautta. Et meillä on erilaisia ja tarvitaan siinä syöpäsairaskin tarvitsee lääkkeitä. Et tässäkin mennään joskus ihan ylihengelliseksi, että ruvetaan henkivaltoja ajamaan. Et esimerkiksi minä, kun tulin uskoon ja huumeista ja pillereistä rupesin vapautumaan, niin mulle sanottiin, että kun sä oot vilkas Karjala tyttö, niin sulla on sellainen henkivalta, että asfaltilla menee lujaa. Niin minä vaikka olin nuori kristitty, mä sanoin, että ei minussa mitään, mä oon kristitty ja mä oon vaan vilkas Karjalan tyttö. Että nämä pitäisi olla niin kuin järkeviä hommia, että paljon on tällaista puoskarointiakin. Niin varmastikin on ja se on kyllä ikävää, mutta, mutta aika paljon nyt kuitenkin on valistusta ollut, että ei tämmöistä olisi. Että, ja aika paljon puhetta on tämmöisestä, että uskoisin, että... Niin, kyllä. Olisi ehkä vähenemään päin kenties. Kyllä. No kerropas, miten, missä sä oot kasvanut? Minä oon kasvanut, minä oon syntynyt Iisalmessa, Iisalmen maalaiskunnassa. Joo. Ja sitten aika pienenä minä myöskin olin paljon tätini hoidossa tuolla Kuopiossa siellä Kaisastenlahti, siellä päin olin. Joo. Aika paljon tätini hoidossa. Ja ehkä melkein tuonne 10 vuoteen asti sillä lailla, että ajoittain olin siellä hyvinkin paljon. Kävin jopa 2-3 vuotta koulua sieltä päin. Sieltä, mutta sitten minun koti on aina ollut Iisalmen maalaiskunnassa hyvin kauniilla. Minä olen kotona käynytkin. Äitihän vielä elää vielä. Kyllä elää. Että oikein mukava. Ja Karjalastahan sinun... Hän on Karjalasta. Hän on Salmista kotoisin tulemalta. Joo. No sitten, miten sinne vaan nämä rupesi kiinnostamaan nämä hengelliset asiat, että miten sä kerroppas vähän, miten sä tulit uskoon? No minua rupesi kiinnostamaan hengelliset asiat kyllä aika varhain. Ja minä muistan, kun minä kävin rippikoulun, niin silloinkin minua jo kiinnosti nämä asiat ja jopa sitä ennenkin. Kun siinä naapurin isäntä, joka oli uskovainen, kävi aina puhumassa minun äidille ja isälle näitä asioita. Mm. Mä hyvin tarkalla korvalla kuuntelin ja minä aina ajattelin, että jos minäkin saisin joskus mitä hänellä on. Mm. Hän näytti 5. evankeliumi, hän näytti sen Matteus, Markus, Luukas, Johannes ja sitten näytti elämällä, että hän on kristitty. Kyllä hän näytti elämälläänkin, että hän on kristitty. Miten sitten sinulle tuli? No minä olin sitten, minun ystävätär oli hänen tyttärensä, hänen kanssa käy
käytiin tota kokouksissakin. Ja minä jättäydyinkin silloin joskus nuorena tyttönä. Mm. Ja sitten oli muutamia vuosia semmoisia, että mä ajattelin, että tai ikään kuin halusin katsoa, että mitä sitten tämä elämä antaa tai ei anna. Mm. Ja monta vuotta meni sitten sillä lailla, että aina ajoittain rukoilin, mutta en ollut hengellisten asioiden tekemistä. En ollut niin kuin seurakunnassa, enkä käynyt paljon kirkossa, enkä missään. Mm-hmm. Kunnes sitten jossakin vaiheessa tuntui, että ei tämä maailman elämä anna mitään semmoista, mitä minä kaipaan tänne sisimpään. Mm-hmm. Eli sitten minä rupesin ehtimään Jumalaa. Ja sitten ajattelin näin, että minun täytyy löytää se itse. Niin. Minun täytyy se löytää itse. Ja mulla oli semmoinen aika, että minä luin hyvin, hyvin paljon Raamattua. Mm. Usko ja, tulee kuulemisesta, joo, Kristuksen sanan. Kyllä. Ja myöskin pyysin esirukousta muilta ihmisiltä. Mutta sitten se, että, kuinka minä koin, että minä sitten uudesti synnyin, niin se oli kyllä ihan kotona yksin Jumalan kanssa kahden, sanotaan nyt tällä tavalla. Minä rukoilin ja minusta tuntui, että mä oon tosi syntinen. Mm. Ja niinhän minä olinkin tosi syntinen ja minä ajattelin näin, että minä ihan, tämä on kuin lieju tämä synti, että se niin kuin upottaa. Mm. Ja minä huusin Jumalalle. Vaikka minä olin haparoinut, niin minä huusin kuitenkin näin jotenkin Jumalalle, että jos sinä Jumala olet olemassa, niin ilmaise mulle itsesi. Mm. Ja minä en voi koskaan, en tänä päivänäkään sitten niin kuin sitä ymmärtää, mitenkä Jumala niin yksilöllisesti minulle vastasi, että se oli semmoinen tilanne, niin kuin sanotaan joskus, että Jumalan voima ihan kuin huuhtoi. Niin tulee, joo. Aivan joo. Kuin huuhtoi. Kyllä, pyhä hengen voima. Joo. Ja kun mä nousin siitä, niin tuntui, että ihan niin kuin olisi nuokin kevään lehdetkin erinäköisiä ja aurinkokin paistaisi vähän eri lailla. Niin, ja kun Jumala antoi rauhan ja Jumala rakasti niin paljon maailmaa, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei niin. Yksikään, joka hänen uskoon hukkuisi, vaan hänellä iankaikkinen elämä, niin sinä sait sen rauhan sydämen. Ja sitten minusta on kiinnostavaa, niin kuin huomennakin nyt lennämme Tukholmaa, niin sun kanssa tultiin Kuopiosta, niin nyt mennään Tukholmaan viikoksi puhumaan sinne eri seurakuntiin, pääasiassa Tukholmassa. Ennenkin on käyty, minä olen käynyt siellä paljon, mutta sinäkin olet käynyt mun kanssa nyt ollaan toinen kerta. Niin sä oot saanut tällaisia ihmeellisiä lauluja, jonka sä sitten yhden laulun laulatkin tässä ohjelmassa. Niin sä oot saanut näitä kroonan kukkia, eikö se ole se? No yksi äänite on kroonan kukkia. Sulla on, niin sä oot saanut Jumalalta, niin kerroppas miten nämä on syntynyt nämä laulut, kun sä oot saanut sävelet ja sanat niihin. No yleensä semmoisissa tilanteissa, kun vaikka esimerkiksi autossa, kun ei voi oikein käsillä tehdä mitään, eikä voi oikein niinku, mitään oikein siinä muuta kuin olla. Mm. Aika monta laulua on syntynyt sillä lailla autossa, että rupeaa semmoista niinku säveliä rupeaa tulemaan. Mm. Mm. Ja sitten sen jälkeen tulee sitten semmoinen ajatus, että mitä nämä sävelet koskee. Ja sitten rupeaa syntymään sanoja. Ja sitten onkin aika kiire, sitten olikin aika kiire aina laittaa nämä sitten talteen. No varmasti. Ja sitten saattaa olla, että joidenkin asioiden yhteydessä, kun on joku semmoinen asia ollut, joku asia ollut, niin sen jälkeen rupeaa syntymään laulu. Että, ja yleensä se on syntynyt sillä tavalla, että ensin on syntynyt sävelet ja sitten sanat. Niin ja niissä on todella ihmeelliset sanat, että monissa tilaisuuksissa olet täällä Vanveissakin laulanut. Olen ja, kyllä, joo. Ja eri puolilla ollaan laulettu, eri puolilla Suomea. Ja sitten sulla on kiva, kun sulla on 3 lasta ja useampi lastenlapsi ja mieskin on kristitty. Että se on hirveän hienoa, että koko perhe voinut palvella Jumala. Kyllä, kyllä. Että sä oot saanut siinä siunauksen ja sä paljon rukoilet. Mä oon huomannut, että kun mä olin teillä majoituksessa, niin meillä oli ihan rukouskokouksia siis majoituksessakin. Että ihmisiä tuli eri kirkkokunnista rukoilemaan. Niin kyllä. Niin, että sä oot Eelimiä kuullut. Kyllä.
Minun motto on se, että ilman Jeesusta Kristusta me emme voi mitään tehdä, että mitä arvokasta eikä pysyvää. Ainahan sitä voi touhuta. Niin. Mutta sitten, että olisi jotakin ihan arvokasta, joka menisi tänne ihan oikein kunnolla. Niin, että sellaista mikä on taivaallista. Että niin. Jumalan valtakunnan työhä kestää kaiken se, että se, joka tehdään rakkaudesta Kristukselle. Jos tehdään rakkaudesta ihmiselle, niin se ei kestä. Se palaa poroksi. Mutta se, että jos on oikeat motiivit, niin kuin mä huomaan, kun sä laulat, niin siinä on pyhä henki mukana sun lauluissa, mutta nehän on syntynytkin. Ja sama se on julistajalla, että ei kannata mitään pelleilemään mennä, vaan ja kyllä kansa tietää siellä, jos on kristittyjä kuulijoita, tietää, että mitä me ollaan. Että se on tärkein tämä Jumalan rakkaus. Jumalan rakkaus on tehokkain ase kaikille. Että sä oot sen oivaltanut, minusta se on hienoa. Joo, kyllä. Ja mehän oltiin Kaavin torillakin, siellä oli 600 ihmistä. Sä lauloit ja siellä oli kuoro ja eikö ollut mahtava meininki kyllä tänä kesänä? Kyllä se on ihan parasta se, että saa hänen armostansa ja rakkaudestansa puhua niin, ja laulaa. Ja mitä sä sanoisit, että näistä muutenkin, näitä, miten kohdata tällainen psyyksairas ihminen. Et monethan niinku aikoinaan pelkäsivätkin tällaisia, mutta nythän on paljon jo annettu tietoa, että ihmiset on, jotkut on eri tavalla. Kaikkihan, ei me ihan siis täysjärkisiä ole ketään, että jokaisellahan joskus kiehuu ja menee, mutta lujaakin. Mutta sitten, niin mitä sä sanoisit, kun sä oot ollut suljetulla osastolla Niuvaniemessä, niin miten sä koit sen työn? Niin minähän olin siellä eri rooleissa olin, ja olin avoimimmallakin osastolla ja sitten ihan viimeiseksi olin suljetulla osastolla osastohoitajana. Suurimman osan olin apulaisosastohoitajana. Mutta minä koin sen työn haastavana ja mä koin olevani ihan omalla alueellani siinä, että mä ajattelin, että tämä on tosiaan sitä työtä, mikä on minulle sopivaa. Joskin aika raskasta sitten henkisesti. Vasta sen jälkeen, kun jäin töistä pois, niin ymmärsin, mitenkä raskasta se mahdollisesti olikaan. Että sitä ei oikein tiedostanutkaan ihan välttämättä. Mut mun mielestä sä et tuonut kotiin niitä, että sä jotenkin, teillä on hyvä humoristinen perhe sillä tavalla, että te olette osannut niinku työn pitää erillään ja sitten vapaa-ajaa erillään. Että teillä oli tosi hauskaa, kun me oltiin yhdessä, kun olin minäkin kyllä majoituksessa ja muuten, niin se oli tosi mukava. Niin työohjaus oli semmoinen, jossa sai purkaa niitä asioita, mutta kun sä kysyit, että mitenkä kohdata näitä tämmöisiä, joilla on psyykkisiä ongelmia, niin sanoisin, että sillä tavalla, että niin kuin ihminen ihmiselle, juuri, menemättä mukaan niihin asioihin, mitä siellä heti varmaankin huomaa, tai ei välttämättä heti huomaa, mutta tämä on semmoinen asia. No kuule, että ei mene mukaan sitten näihin tämmöisiin sairaskertomuksiin. Että niin, että malttaa mielensä, ettei heti lähde siihen samaan mukaan. Niin, että sulla on annettu se tieto. Ja mä muistan, kun kerran mä olin päivystämässä eräässä seurakunnassa. Ja sitten siellä soittaa sellainen ovikello oli. Ja kova ääni siellä kysyttiin sitten, että kuka siellä. Niin siellä sanoi yksi, että täällä on Jeesus Kristus. Niin mä sanoin, no tule Jeesus tänne yläkertaan, mä juttelen sun kanssa. Ja sitten mä kysyin hänen oikean nimensä. Se ei ollut Pekka. Se ei ollut, mutta minä sanon nyt Pekka, koska tämä on sieluhoito. Tästä on jo 15 vuotta aikaa. Niin hän sanoi, että minun nimeni on Pekka. Niin mä sanoin, että kuule, sulla ei ollut ne naulat. Jeesuksella oli naulat, naulan jäljet ja kaikki, kun hänet ristiinnaulittiin. Että sä oot Pekka. Ja siinä keskusteltiin, että ei menty siihen mukaan, että kun hänellä oli sairas mieli. Ja tämä Pekka on tänä päivänä perheen isä, että hänkin on parantunut ja silti hänellä on vielä sellaista masennukseen taipumusta, mutta meillähän on erilaisia sairauksia. Jeesushan on parantaja, mutta ei täydy vahdota näidenkään asioiden kanssa liikaa, että Jeesus on todella parantaja ja hän parantaa, mutta jotkut voi olla, että taivaassa ei ole enää tuskaa eikä ahdistusta täällä ajassa, me kristitytkin joudutaan kärsimään. Kyllähän niitä paranemiskertomuksia on olemassa. On. En minä sitä kiellä.
No kyllä, ja siihen me uskotaan. Mutta minä sanon, että rukoillaan, kun tässä varpu yhdessä, ja sitten sä vielä laulatte, että rukoillaan yhdessä oikein tässä tällaisten ihmisten puolesta, jotka ovat sairaita tänä päivänä, että Herra koskettaisi heitä, ja tällaisia sairaita, mitkä on mielestäänkin. Monillahan on masennusta tänä päivänä, monta sataa tuhatta ihmistä on työttömyyttä, on kurjuutta, ei ole työtä. Monilla on leivästä kysymys. Maailman politiikka on kovassa tilassa. Mutta meille kristityille sanotaan, kun nostakaa päänne, teidän vapautemme on lähellä. Siis, että meidän tulisi olla innokkaita tänä päivänä mukavuusalueelta nousta. Kiitos Herra, että sinä todella ilmestyt näille ihmisille, jotka ovat tänä päivänä sairaana. Henkistä sairautta, mielellä sairautta. Herra, kosketa kaikkia sairaita tänä päivänä. Lohduta murheellisia. Kiitos Herra, että sinä todella armahdat ja annat meille syntejä anteeksi. Kiitos Herra, että sinä vapautat synnin kahleista ja siteistä. Niin kuin Raamattu sanoo, jonka poika tekee vapaaksi, hän on todella vapaa. Sitä me rukoilemme. Rukoilemme kuopiolaisten, helsinkiläisten, suomalaisten, ruotsalaisten puolesta. Herra, maailman kansojen puolesta, kansanjohtajien puolesta. Herra, siunaa ja anna heidän tehdä oikeudenmukaisia päätöksiä. Ja muistakaa aina, että puntit tasataan. Väärintekijät joutuu kerran tuomiolle, jokainen. Mutta anna elämäsi Jeesukselle, Kristukselle. Hän voi pelastaa samalla tavalla kuin Varpun on pelastanut, Ritun on pelastanut. Ja monet ihmiset on pelastunut. Aamen.